Hei, mitä toivoisit, jos saisit kolme toivomusta? Jos mä saisin kolme toivomusta, niin mitä mä toivoisin? Mä en toivoisi oikeastaan mitään silleen toivomuksia ensinnäkään, koska musta se on vähän there's no such thing as luck tai mitkään wishes elämässä. Että kyllä niin kuin kaikki. Niin mä, niin. Okei, mä otan uudestaan. Mä en ensinnäkään oikein toivoisi mitään toivomuksia. Se on vähän sellaista. Sitten se pitäisi alkaa, kun mä haluan miljoonan ja Pamela Anderssonin ja olla Henry Saaren paras kaveri, niin en mä oikein tiedä. Mutta kyllä mä tietysti toivoisin sitten tälleen niin kuin hirveän naivin kuuloisesti niin kuin terveyttä ensimmäisenä, kun mun jotenkin pää on ihan jumissa välillä kaikesta stressistä ja muusta. Niin se olisi kiva olla pysyä terveenä, se olisi tosi siistiä. Ja sitten mä toivoisin, että mä saisin tehdä musaa niin kauan kuin mä mitään yleensä haluan tehdä. Et se olisi niin kuin tavallaan se, totta kai niin kuin kaikkea sen rinnalla niin kuin jeesata uusia bändejä, mitä tässä nyt koko ajan tehdään poikien kanssa ja niin kuin tehdä biisejä ja muille. Mutta se, että, niin kuin, että musiikin parissa olisi se mun duuni, pystyisin sillä lopun ikään elättää itseni, mikä olisi ihan mahtava juttu. Että sai siitä sitten niin kuin kymppejä, tuhansia tai miljoonia, niin se on ehkä vähän niin kuin toisarvosta. Ja kyllä kolmas toivomus olisi se, että Helsingin IFK voittaisi Suomen mestaruuden 2009. Se tietysti tarkoittaa sitä, että mä en varmaan kesäfestareille pääsit osallistumaan. Että me on tavallaan ikävä juttu, koska me ei tulisi levy silleen nyt, niin kuin, nyt tulevan kesän jälkeen. Niin mä olisin kyllä juhlimassa, että nythän IFK-pojathan soitteli tonne radioihin aamulla tuossa. Ilmoittivat aamu 9:00 aloittavansa saunaillan 3. yötä kova äänisesti. Mutta kyllä se olisi se, että pysyisi terveenä ja saisi tehdä musaa ja IFK. En mä oikein muuta osaa elämältä just nyt toivoa, koska kaikki on silleen niin mukavasti sattunut kohdalleen.